Morjesta porukka, meikäläisen nimi on Tenho ja tervetuloa jälleen kerran Star Citizenin pariin. Meillä on homman nimenä Grab and Go, eli tehtävä, joka kuuluu kutakuinkin tähän tyyliin. Missä se on? Accepted. Eli tuolla, a caterpillar with some valuable cargo blew up and the nine tails are paying to have this shipment of research materials taken to deliver Devlin scrap at salvage center. Puuttuu se sana siitä. If you hear that this package winds up something else and I find out you had something to do with that, then I arrange a vacation for you inside the nearest star. Okei. Okay. Okei. Okay. Vacation kuulostaa aina hyvälle. Mut tosiaan, joku tavara jostain, luultavasti yhtäkkiä tosta lukien, niin saattaa olla jossain crash-saitilla. Niin semmoista lähdetään nyt sitten hakemaan. Ja toivottavasti niin kaikki menee nyt sitten hyvin. No miksei, yleensä ne menee aina reissut hyvin, ei näin se ole yleensä yhtään mitään kummallisempaa. Kummallisempaa hommaa, että kyllä yleensä reissut toimivat aivan jepasesti. Ja. Sieltä päästäänkin nyt sitten pois. Onkohan meidän RC Aurora niin, että se pitää ottaa vakuutuksien kautta kleimata takaisin, vai saako sen vain suoraan tilata hangaariin, koska tuossa kävi semmoinen erikoinen tapaus, että taannoin lähdin pois hangarista, niin en päässyt ihan hangaristakaan pois, kun räjähti koko alus siihen. Ja mä en oikein tiedä, mitä siinä niinku tapahtui, mutta joo, tässä on tämmöisiä hauskoja ominaisuuksia. Tosiaan servo kärisee nyt aivan koko aika jollakin lailla, että nyt on niinku semmonen tilanne meneillä. Sieltä kleimataan A. Joo. No, kleimaa se saatana. Ai, nyt se on sitten kleimattu. No, mutta pitäisikö sun kleimata se? Joo, ja jos mä menen go back, niin... Voi helvetti. Tää kertoo taas hyvin tämä, että tää toimii niin erittäin hyvin. File claim. No niin, lähtisikö nyt? Aika laskemaan. Joo, eli siis kone meni ainakin paskaksi siinä. Mutta siis jännä, että mä räjähdin paloiksi itsekin ja mun kaikki tavarat kyllä pysyi ja siinä ei ollut niinku mitään ongelmaa, mutta... Hello! Hello! En tiedä kenen alus on, mutta otetaan se. Hangar 11. Joo, sellainen otetaan. Siitä saa varmaan syytteen, ei mulla ole tommosta alusta ollenkaan, tosta MR2, mutta me otetaan tommonen MR2, koska se on nyt tyrkyllä meikäläisen systeemeissä. Elikkä mikä? Se sanoo Hangar 2, se näyttää, että se on Hangar 11. Siis mitä helvettiä täällä tapahtuu? Vai sanooko se 11? Oh, en mä ole varma enää. Mä menen itsekin jo sekaisin, kun menee niin sekaamiseksi taas. Oh, taas niinku tuntuu vähän siltä, että... Jesus. Että serveri mahtaa olla siinä mallissa, että välttämättä kannattaisi lähteä yhtään mihinkään, mutta pakkohan se nyt on. Kun kerta pelit on päällä, niin se on pakko silloin lähteä ja sillä siisti ei siinä auta silloin itkut markkinoilla. Onpas taas vähän tällainen kookkaampi hangar otettu tänne tota niin, pienelle koneelle. Joo, mä oon yrittänyt tässä kerätä rahaa mahdollisimman paljon, että saisi nopeasti ostettua isomman aluksen, mun tekee sitä nomadia mieli. Sen voisi tietysti ostaa rahallakin, mutta on se tietysti laittaa 50 jonkin alukseen, niin se on aika paljon rahaa. Mutta kyllä sekin niin kuin mielessä on käynyt. Se olisi sitten kuitenkin niin kuin... Joo.
No niin, käynnistyhän tällä. You are clear to launch. Sieltä ovet rupeaa aukenemaan, niin päästään menemään. Joo, tässä mulla kävi niin, että kun mä tästä menin pihalle, niin tää räjähti aivan kappaleeksi koko paska. Katsotaas nyt. Nyt ei ainakaan toistaiseksi räjähtänyt. Vielä toistaiseksi päästään menemään. Ja tankikki on täynnä tavaraa. Hyvä homma. Näin juuri, juuri näin. Ai että. Miten he sanoo? Di-di-di. Ai sakkels, onko toi kaupunki näyttää kyllä mahtavalta. Samperi viekö? Tää on kyllä niin siisti peli, siis tää on niin siisti peli, hitto viekö. Okei, 10 000 jalassa ollaan. Niin. Se on siinä, sitten pannaan tosta päälle toi ja yritetään lähteä tonne Valan suuntaan, siellä on pick up site. Ja tosiaan tästä nyt varmaankin muutetaan parin päivän päästä niin kuin johonkin muualle tästä Area 18:lta, koska tässä on vähän nämä tehtävät joko yksitoikkoisia tai sitten nämä on vähän huonosti optimoituja. Ainakin se jälkimmäinen on yksi syy, minkä takia, koska täällä on tosi vaikea, niin kun yleensäkin niin kun nytkään ei tiedä yhtään, mitä tehtävä pitää niin kun tavallaan sisällänsä. Muuta kuin se, että jotain kamaa pitää hakea jostakin. Ja sitten taas se, että saadaanko sitä ikinä sitä tavaraa sitten otettua, niin se. Pickup siteille ei pääse suoraan, mutta päästään tuohon mining arealle, niin otetaan siihen hyppäys ja mennään siitä sitten suoraan tuonne lennellään vaan ylitte tuonne pickup siteille. Tässä on aika, uskoisin, että aika lähellä varmaan. Siellä on muuten varmasti kylmä tuolla pickup siteilla. Sillä mieleen, että ollaan niinku sen verran varjon puolella. No ei siihen jää kuin joku 50, alle 50 kilometriä matkaa. Okei, tää on hyvä. Tää on hyvä. Ja sinne sitten saadaankin vetää täysillä. Mä todellakin toivoisin vähän jo, että tulisi joku rähinä hetki ja olisi niinku ehkä semmonen semipieni rähinä päällä tuolla, että saisi pikkusen ottaa sitä SMGtä ja takuttaa sillä jotakin heppua joko niskahan, päähän tai takaraivohon. Tai vaikka sitten vasempahan takajalakahan. Aivan sama, kunhan nyt vaan pääsisi tekemään jotain. Se olisi mun mielestä erittäin, erittäin siistiä. Niin. Semmoset systeemit. Ja sieltä rupeaa tulemaan meille maali. 12 kilometriä. No on sinne nyt vielä matkaa, niin ettei nyt vielä kannata ruveta hirastamaan. No nyt pitää jo melkein ruveta hirastamaan. Pannaan landing gear päälle. Tää pikkusen koettaa tosta myöskin kattoo tolla, jotta huomaa nää maaston paljon paremmin, koska mä en tiedä yhtään, onko täällä aggressiivisia hostaileja vai onko se niinku tässä tällä puolella vai onko se jossain muualla. On se tossa. Täällä on pudonnut kone, okei. Kargo on tuolla. Minkä mä saisin tän koneen sellainen niinku... Saisko sen tähän jotenkin? En tiiä. Siihen se nyt meni.
Täytyy sanoa, että nyt on vähän semmoinen fiilis, että nyt pitäisi olla lamppu melkein mukana. Open door. Fuck, täällä ei näe mitään. Missä se on? Tuolla. Jeesus. Ei olisi kyllä ollut yhtään pahitteeksi, niin kuin jos olisi ollut auringonpaistetta. Onks tuolla ovi? Mahtavaa, että tuli sitten otettua semmonen ase, missä joku sitten... Sitten niinkun... Mä en tiedä oikein, saisiko tässä ostettua itsellensä lampun. Lampun jostain tai jotain muuta vastaavaa. Tää on jäänyt kyllä aika paskahan paikkaan tää alus. Okei. Saadaan ensimmäinen ongelma puhkastua. The Hatch 49 miljoonan kilometrin päästä. Saisinkohan mä tuon luuttilaatikon vedettyä tällä. Traktor beam. Okei. Loot. Tsiikataas mitä täällä on. Ooo! Mikä vitun kypärä toi on? Okei. Okei, okei. Ihan kiva laatikko sinänsä. Mut sitten meidän pitäisi löytää nyt reitti sitten tuonne toiselle puolelle. Miten me sinne päästään? Tää on ainakin ihan tukossa. Tästä ei pääse niinku mihinkään suuntaan. Meneekö tuolla niinku... Täytyy sanoa, että ei se kyllä... No tässä oli tällainen. Okei. Okay. Pääsen varmaan tosta niin pikemminkin paremmin tonne. Yes. Open. Ah, shit. Close. Okei, mä en pääse sinne oikein noinkaan. Jos mä sen avaan. Koska sitten on se ongelma... Hei, täällä on karku. Okei, saadaan tää kyllä kräpättyä tästä näin. Mä en välttämättä halua täällä aluksessa ihan kauheasti seikkailla, koska mä en näe täällä yhtään mitään. Täällä on vähän ongelmallinen yrittää niinku luuttia. Jeesus. Tai siis ei vähäkään, vaan täällä on todella ongelmallinen luutti ja voisin viedä tämän bagitsin nyt tästä. Tästä tonne alukselle, sikäli mikäli mä koskaan sinne vaan eksyn. Missä se meidän alus on? Tuolla palaa valo, niin se täytyy olla tuolla jossain. Täällähän se. Okei. Dropataan laukku siihen ja sitten äkkiä. Se sinne alukseen. Olikos täällä muuta? Tuolla isossa osassa tietysti tekee mieli käydä. Mä voisin koittaa saada tän aluksen vähän tonne lähemmäs. Nimittäin mä löysin todella hyvää luuttia eilen hyvin samantyylisestä paikasta ja tota niin.
Hauska, että sanottu open hatch, vaikka se oli jo auki. Löysin tosi hyvää lootia niinku hyvin samanlaista mestasta. Mut tosta tosiaan. Nimittäin tuolla oli. Voisin kokeilla semmoista temppua, että mä kokeilin, onnistuuko sama kuin eilen. Tää on vain tällai typeräs vinoasennos tää kone. Et saa nähdä, onnistuuko. Tähän mä sain nimittäin parkkeerattua eilen. Okei, pysyiskään tää tässä. Tää on vähän pelottavasti ehkä nyt tässä tää kone, mutta exit right. Kokeillaan. Oi! Oi helvetti! Melkein käveli ukko tosta alas. Nimittäin tästä pääsee aika sellai. Jesus, älä... Älä hyppää. Täällä on kyllä todella pimeetä nyt. Tuon painovoiman kanssa on vaan semmonen helvetin kikkailu. Okei, täällä ei siis ilmeisesti ole nyt mitään luuttia. Tässä oli nimittäin semmosia hyviä mustia laatikoita, semmosia mikä tuollakin äsken oli, niin oli tää gapiin tästä täynnä. Se oli ihan jeppis. Tuosta vissiin pääsee yli. Joo. Okei. Hatchi ja come on. Internship. Toisaalta tekisi mieli kyllä käydä vielä tuossa alempana, jos siinä sattuisi olemaan. Mikä toi ääni on? Aivan niin kuin joku olisi ampunut. Makkaramies. Yrittikö se saatanan makkaramies mua ampua? Antaa saatanan makkaramiehen olla. Satanan makkara. Täällä on joku saatanan makkaramies. En jaksa jäädä nyt tappelemaan. Tai en mä tiedä, ampuiko se mua vaan, mitä se teki. Jotain se ampu. Ei se varmaan mua ampunut, kun olisi luultavasti voinut osuakin, jos olisi ampunut. Okei, sitten pitäisi vielä. Mitä? Drop off. Oletko nyt aivan saatanan tosissaan? 54 miljoonan vuoden päähän. Tai... Siis kukaanko ei kertonut tästä... Tämäkö se oli se, niin kuin se homman juttu, että joo, hei, tää on tällainen kätevä tehtävä, että tota, niin voitko tehdä tämän? Pakko katsoa tätä Skylinesta, että onko se nyt ihan oikeastikin. Joo, jos mä tonne meen, niin mä sit varmaan jään sinne. Kyllä se on kurkaa, niin siinä ei auki.
mulle jää tosi vähän. Okei, mä meen sinne. Siis mä meen, joo, me tehdään sellainen, että tää kestää todella kauan tää matka. Mutta mulla riittää polttoaine sinne. Ja näin, niin ei kai siinä sitten ole muuta kuin lähtee erittäin pitkälle matkalle. Olkaa hyvä ja viihtykää, tässä tulee kestämään aikaa. Mutta valmiissa maailmassa kenelläpäs olisi koskaan kiirekään. Joku saatanan makkaramies, perkele! Joo, mä rupean selaamaan TikTokia, kattellaan. Tästä ihan kauheasti tankkiin jää tavaraa, kun tän päästään tän matkan. Oikeesti, meille yli 50 miljoonaa kilometriä. Tää kestää ajallisestikin jo varmaan niin kuin joku 10-15 minuuttia tää matka, 20 minuuttia. No, se kestää sen mitä se kestää. Päästään vähän kattoon nyt sitten uusia maisemia. Suunta ei ole toki tää, mihinkä ollaan suunniteltu lähteväksi, vaan New Baggage on suunta tuota niin, mihinkä on tarkoitus lähteä. Ja en mä sen tässä muista, minne tää New Baggage on. Eikö se on tällä Mikrotekillä justiin muuten, joo, niin onkin. Joo. Elikkä tänne olisi niinku tarkoitus lähteä, mutta se vain on se, että mun pitää ensiksi, ennen kuin mä joudun vielä menemään takas Area 18, jotta mä saan romuttaa omat, tai niinku saan ottaa matkaan omat vehkeeni, mitä mä otan sitä matkaa ja loput, mitä mä myin, niin mä sitten tuota niin myy. Jotta se pitää niinku tehdä se muutto sillä lailla, jotta se onnistuu sitten kaikin puolin. Jotta tää pitää vetää vielä toiseen kertaan, mutta nyt mennään ihan maistelemaan sitä, että miltä tää New Baggage maistuisi, tai oikeastaan se Mikrotekin planeetta. Mä en tiedä, viekö tää meitä New Baggagea vai minkä tää vie meitä. Nyt sinänsä on vähän niinku järkyttävän pitkä matka, että siis niinku miettii se, että tämmösen matkaan kun tässä vääntää, niin luulisi, että sitä saisi vähän enemmän rahaa, mutta 9 tonnia. Tosin näissä on näissä kaikissa kuljetustehtävissä näissä esimerkiksi noin laatikkojen etsimiset ja niiden viemiset ja nämä niinku tämmöiset karkohommat, niin nehän rankkaantuu. Elikkä ensimmäisen rankilla se tienaat joku 8 tonnia, ja sitten se rupeaa tienaamaan enemmän ja enemmän. Lopuksi se niinku rankkaannut tavallaan siihen, että saat vetää oikein kunnon avaruusrahtia. Tosin tämmöisellä RC:llä tai tällaisella Auroralla ei siinä kohtaa enää tehdä mitään. Tällä viet on 1, 2, ehkä 3 laatikkoa. Sitten se rupeaa olemaan niinku liikaa sen jälkeen. Että nyt jotta se sitten vaatii jo isompaa alusta. Isompaa alusta on koko aika niin kuin haaveissa. Mä haluaisin Niluja sen Nomadin. Nomadi olisi jo semmoinen niin kuin tavallaan vähän niin kuin semmoinen rahtialus. Sinne saa jo oikeasti mainausvehkeitä mukaan, niin kuin siis koneita mukaan, millä pystyy ajamaan planeettoiden pinnalla. Sekä sitten sinne saa jo enemmän tavaraa mukaan kuin mitä tänne. Siinä on erillinen oikein niin kuin lastausalue ja näin, koska olisi tosi kiva niin kuin ottaa joku golfkärryke ja lähteä sillä vetämään tuonne kuun pinnalle, koska se on mahdollista, se onnistuu vetämään sinne rallia maakin kanssa. Ja täällähän on myöskin kiliparata jossain, mä en muista missä, olisiko se ollut Hurstonissa vai missä se olisi ollut. Siellä on esimerkiksi kiliparata, mihin pystyy vetämään kisaa sitten erilaisella koneella. Ja näin, jotta katokaas, enää 12 miljoonaa matkaa. Tämähän menee nopeasti. Tämähän menee loppujen lopuksi nopeasti. Niin tosiaan, niin tässä on kaiken näköistä tällaista mukavaa. Että tämä peli on, tämä on niin kuin todellakin mahdollisuuksia täynnä. Tässä on vain ainut se, että tässä on tosi paljon niin kuin ongelmia tietynlaisten bugien kanssa. Ja niiden kanssa vain pitää oppia elämähän. Ja niitä, mä oon nyt harjoitellut niitä bugia tässä reilu viikon, ja mä osaan nyt jo väistää jotain asioita, jotta mitenkä niin kuin pystyy omaa pelisuorittamistaansa parantamahan tai näin. Ensinnäkin siis sehän on suurin ongelma se, että tavarat katoilee. Niin.
Se on yleensä vain, että ne pitää vain siirtää aina kun lopettaa, niin siirtää niin kuin esimerkiksi jos sulla on päällä varusteet tai repun sisällä on jotain tai jotain tämmöistä, niin ne pitää yleensä vain niin kuin osata sit korjata. Enää kuulkaa 3 miljoonaa. Aika nopeasti tää menee. Toivottavasti meidän polttoainekalkulaattori nyt sitten piti paikkaansa, että meidän polttoaine tulee piisaamaan, koska muuten olemme todella kusessa täällä middle of the fucking nowhere. Meitä ei auta täällä kukaan. Se on päivänselvä asia. Se me jäädään niinku täysin yksin, jos meiltä loppuu polttoaine. Ja toivottavasti se polttoaine nyt sitten piisaa. Toivon todella sydämeni pohjasta tällä. Mutta ainakin sen pitäisi näyttää sen matkan, että kuinka se on, onko se ok vai ei. Hei, tuolla on drop-offi. Mä keskeytän tämän matkan tähän. Ja otan tuonne matkan. Tästä. No niin, ja calibrationit. Aha. No nyt onkin sitten mielenkiintoinen, miten helvetti me tuonne päästään, koska se ei anna sinne calibrationia ollenkaan. Mikä se oikein on? Katsotaas nyt, kun päästään siitä lähemmäs. Siis onko se ton joku niinkun pikkuplaneetta tai joku tämmönen vastaava? Se taitaa olla. Mutta me joudutaan nyt kuitenkin menemään tonne Microtechille. On pakko käydä tankkaamassa. Onpa jännä, että se ei anna meidän mennä tästä tonne ollenkaan, vaan meidän pitää ihan oikeastikin mennä tänne ensiksi. Tai ei välttämättä tarvitse mennä tänne, mutta mä joudun oikeasti käydä tankkaamassa. Wow, okei. Okay. Tää on aika siistin näköinen paikka. Tai planeetta yhtäkkiä. Yhtäkkiä näyttää semmoiselle kovin niin kuin ehkä jopa vähän maalle. Tätä pitäisi löytää sitten. Mun mielestä täällä on semmonen kuin new package. Tuolla. Noin. Ja missä se on se paikka? Hello. Okei, elikkä tuolla. Tuolla pitäisi olla nyt tavallaansa uusi kotipaikka. Me joudutaan käydä siellä tankkaamassa ennen kuin me voidaan lähteä viemään. Mä en käy mitään muuta kuin siellä vain pelkästään laskeutumassa ja tankkaamassa. Siinä on kaikki mitä mä teen. Mä en mitään muuta tee. Koska mä en halua vielä pilata sitä immersiota, minkä mä saan tästä mestasta, kun mä sinne menen. Muuta kuin sen verran, että kun mä joudun vaan nyt laskeutua sinne, että mä saan polttoainetta. Siinä on kaikki. Okei, täällä on lunta. Täällä on lunta. Täällä on todellakin lunta. Mitenköhän tänne laskeutuu? Tää on niinku tämmönen oikein kaupunki. Yritän niinku ihmetellä täällä, että niin täällä on niinku laskeutumisalusta. ei mitään hajua. Mä epäilen, että se voisi olla jossain tuolla. En tiedä kyllä yhtään. Please contact ATC to land. Joo, mä olen painanut jo. Please proceed to sign landing.
Okei, okay, where's the side landing bay? Where is it? Mihin tänne laskeudutaan? International Spaceport. Missä täällä on niinku laskeutumispaikka? Miksi mä näe sitä nuolta missään? Missä mun ehkä pitäisi se nähdä? Okei, tänne on erittäin haastavan tuntunut nyt sitten tulla. Näin niinku ummikkona. Hei, onks tuo? Täytyy sanoa, että nyt ollaan kyllä, eletään mielenkiintoisia aikoja, mutta mitä hajoa, minkä täällä nyt kyse toimii. Ja kun ei tätä kartasta, ei täältä ei näe vaan yksinkertaisesti mitään. Fuck. Että onko tuohon mitään uskomista. Siis kun mun mielestä toi on niin kuin lentokentän merkki. Toi on tänne niin kuin saisi periaatteessa. Se olisi niin kuin täällä jossain. Tuo. Se löytyy. Vittu se löytyy. Mahtavaa. Aivan kerrassaan upeeta. Johan oli. Onpas pieni rata. Tää on aika siistin näköinen paikka. Tuo lumisade ne on vähän tietysti tuon tympeä, mutta. Niin tälläkö pitäisi mahtua tästä sisälle vai? Näin. Joo, mä arvasin saatana, että se alkaa toi paska taas. Vittu. Koska se meni vähän niinku pilalle toi. Saisinko mä nyt tankattua? Ei, koska mä en ole oikealla flight bayllä. Voi vittujen kevät, mitä touhua tämä on. Mä teen semmosen tempauksen, että mä otan tän laatikon mukaan. Mä joudun mennä täältä niinku oikeasti pois. Exit right.
se on niinku tossa se kohta, minkä pitäisi ländätä. No, missä me ollaan? Me ollaan siinä, me ollaan justiin siinä, eikä missään muualla. Mutta mä nyt haluan tämän asian tehdä tällain. Vittu. Ja mä en saa nyt tankattua ollenkaan. Hyvin, hyvin ärsyttävä homma, mutta minkäs teet? Nips terminal, okei. Okay. Nää on siis tosi jännä juttu, nää on ihan uusia mestoja mulle. Mid Metro Ball. Et karkaa laukku siitä mihinkään. Claim. Se oli destroyed toi mun alus. Pay expedite fee. Okei. No ne. Nyt mä saan tankattua ja päästään mahdollisesti ehkä menemään, jos tämä joskus sitten tämän nyt. Joo, toimi. Tää ei sitten mä en saanut sitä sen takia tankattua. Mitä helvettiä. Nyt kuule vain sen potskin anna hangar 04. No niin. Koska se voi olla, että mä en saanut sen takia sitä tehtävää niin kuin tehtyä tai niin kuin siis saanut tankattua. Että kun se ei ole välttämättä minun. Se on mahdollista, että se ei ole mun ollenkaan. Mä en tiedä kenen aluksen mä otin. Mut tää on ainakin mun. Tämä on ainakin mun oma. Tää tiedetään, tää on mun oma. Ja mä epäilen, että täällä on tankiskin tavaraa niin, että ei tarvitse tehdä yhtään mitään. Muuta kuin vain ottaa ja lähtee. Enter ship. Okei, sitten pudotellaan toi tonne. Vittu. Tämän takia tää kone on vähän siinä mielessä niinku vaarallinen, jotta kun se saattaa vähän noin packaget ottaa ja tehdä ihan mitä ne itse haluaa. Okei. Sitten tsiikataan ensimmäisenä. Pannaan kone käyntiin. Tsiikataan ekana, että mikä on homman nimi. Vehicle maintenance. No service required. Eli tää on niinku se, mikä oli niinku meikäläisen. Tää on niinku meikäläisen kone. No ei, mutta mähän joudun tän niinku tilaamaan tän. Totta kai tää on silloin täysillä. Joo, ei mitään. Sitten kokeillaan ottaa ATC:stä lupa, jotta päästään menemään sitten sinne viemään toi systeemi. Vitsi mä tykkään tästä pelistä. Tää on vaan niinku järkyttävän siisti. Tällä hetkellä kun miettii sitä, että halutaanko me Maakin kanssa oikeesti tänne, niin mä en tiedä. Nyt pitäisi saada sitä toi package vietyä. Mä en tiedä, miten helvetissä me saadaan se vietyä, jos se ei. No kai se nyt antaa mahdollisuuden sinne tota niin, hyppytravelata. Saattaa olla, että me joudun vielä niinku käymään täällä toisenkin kerran, että kun mä lähden takaisin 18 arealle, niin mä en tiedä kuinka se onnistuu sitten, että riittääkö polttoaine. Täällä pitää ilmeisesti nousta vähän ylemmäskin kuin siihen 10 tonniin, että ollaan niin.
turvallisilla vesillä tavallaan matkustamahan tuolla hypyllä. Koska vieläkään ei olla varsinaisesti edes nouse varuuksi jonkin 15 tonniin, niin katsotaan se. Ainakin nopeus rupeaa nousemaan, että mä oon varmaan mennyt kehän tota niin. Okei, se on tuolla. Siitä pitäisi löytää joku paikka, millä se kierretään. Arkkikorppi. Kruun. Mikäs tuolla on? OM01. Kokeillaan hypätä siihen eka. Tämä on muuten todella iso planeetta. Täältä se antaa hypätä. Nyt nähdään, minkämoinen planeetta on Iuterbekin. Onko se siisti vai ei niin siisti? Onko tämä sen arvoinen paikka, että tänne kannattaa lähteä niitä muuttamaan? Too close. Onkohan toi niinku, se on varmaan toisella puolella toi. Mennään tosta tonne kolmoselle. Siitäkään ei päästy vielä. Entäs tuolta? Mennään tuonne kolmoselle. Tässä pitää pikkusen kierrellä näitä paikkoja. Mitä vittua tapahtuu? Oho. Se ei oikein nyt mennyt sinne. Väärä nappula. Okei. Elikkä siellä on. Drop of research material. Tuonne. Devin Scrapped Salvage. No niin, näystään katsomaan sinne, että jos saadaan sinne sitten laskeuduttua jotenkin. Harmi, kun täällä on tosiaan nyt tämmönen, että täällä on niin kuin ihan täysin niin kuin pimeys joka paikassa. Olisi ollut tosi siistiä, kun olisin näin pimeä. Elikkä sinne ja valo päälle. Nyt kyllä mennään niin helvetin tulemaan. Mennään niin oikeastaan suoraan alaspäin. Pitäis vähän jotenkin yrittää saada. Jotta ei tule sitten yllätyksenä. Ei tule yhtäkkiä yllätyksiä. Okei. Mitä he ovat? Ovatko he viholliskoneita? En mitään tietoa. Oi vittu, radar. Mitä vittua? Tämähän oli aivan perseestä. Joku saatana ampuu. Mulla ei tarvitse olla panoksia. Kuole.
Tää oli kiva tehtävä, joo. Kolme viholliskonetta täällä. Mulla ei mitään hajoa, mitä mä teen. Onks täällä niinku muita pelaajia vai? Kuole. Saatana. Shieldit on alhaalla meikäläiseltä. Mä kun ei tiedä. Ei vittu, se meni tässä. Hyvä, kun ei tiedä yhtään, että mitä tapahtui, mitä helvettiä tässä tapahtui. Mutta joo, päästiin Area 18 ainakin hyvin nopeasti, mutta tehtävä meni vähän plörinäksi. En ole koskaan vielä niin kuin kokeillut, että minkä muista on taistella, mutta joo, todennäköisesti pitää vähän treenata. Se ei ole ihan piece of cake. Oh. Saakeli. Syke on varmaan 400 tällä hetkellä. Ollaanko Area 18? Mun mielestä ollaan. Ollaan. Huh. Welcome to home. Okei. Okay. Meikäläinen kiittää kuittaa tässä kohtaa. Harmi, että tehtävä meni, mutta nähtiin uusia paikkoja. Siis siistiä. Ja toi, mä en oikein tiedä, mikä toi juttu oli, niin kun siis oikeesti, oliko se siinä tehtävässä, niin kun, siinä ei ollut sanottu ainakaan tällaista asiasta mitä, että oliko se noin niin kun kone hommia vai niin kun, oliko ne muita pelaajia, en tiedä yhtään mikä oli homman nimi tossa. Mutta kiitoksia kaikille, että olitte mukana tsiikaamassa ja meikäläinen jää tänne nuolemaan haavojansa. Moi moi!